Moi. Päätin lähteä Italiaan vuodeksi asumaan. Pitää vaan säästää vuokrat, kun ei saa asumistukia siellä. Kirjoittamaan kirjaa ja rauhoittumaan ja nähdä elämää uusin silmin eikä juhlia vaan. Ei enää kiinnosta tämän ikäisenä kai mikään alkoholijuominen, musiikki. Ainakin se tuntuu väsyttävän jo. Italian missä on huone 470, ainakin 3 kuukaudeksi. Ainakin. Sitä näihin vähän hoitaa terveyttä Suomessa, että saisi se hepatiitti pois ja painoa pois ja hampaat uusiksi. Ja sitten muodonmuutos. Vaatteita ja uudet hiukset ja ripset ja kulmat ja huulet ja kaikki. Ja ehkä tuo pois. Inhoan sitä.